Me käytiin viime syksynä katsomassa, että Jymyn alla olisi menossa talviunille. Oliko teistä kukaan silloin katsomassa? Minä olin. Minä. Voi nostaa, kuka kenen pystyy, kuka oli. Minä. Pitäisikö meidän nyt käydä katsomassa, onko se Jymyn alle herännyt sillä talviunilla? Ei, minä näen sen! Missä? Missä se? Tuolla! Tänne! Tuolla! Niin mä näen! Vilkuta katakassille! Sieltä se tulee! Tule tänne! Tule tänne! Tule tänne! Katoopa, ihana! Jääpisteet Kainuuseen, vieras joukkue, minkäs teet? Kaikki kannustamaan, tämä matsi voitetaan. Jymy homman hoitaa, sille purrataan. Oppe siis Kainuuseen vieras joukkue.